kolme, kaksi, nyt, aja. Oikein nopee, kolme, mä se loiva, pitkä. Mä se tuu, 140. Yli nyky, heti oikee loiva, mä se loiva, oikee kerto, kuusi. Vasen terko, viis. Yli nypyn, heti oikee, loiva, vasen täys. Yli nypyn, heti oikee, terko, vasen loiva, kahdeksan. Vasen terko, oikee eri. Vasen loiva, oikee eri. Yli nypyn, heti vasen eri, oikee terko, seitsemän. Oikee täys, heti yli nypyn, vasen terko, seitsemän. Vasen täys. Vasen eri, heti yli nypyn, oikee täys, kuus. Oikee loiva, ei sisältä, yli nypyn, vasen loiva, sisältä. Oikee loiva, oikee loiva, vasen loiva, heti huomio, oikee loiva, neljä, vasen loiva, sisältä, oikee loiva, heti yli nypyn, oikee loiva, pitkä, vasen eri, sisältä, viis, vasen eri, vasen nopee, 120, yli nypyn, oikee nopee, vasen täys, heti yli nypyn. Oikee eri. Vasen loiva, sisältä oikee täys. Seitsemän, vasen täys, vasen loiva, heti yli nypyn. Oikee loiva. Vasen loiva, oikee loiva, heti yli nypyn. Kahdeksan, vasen loiva, yli nypyn, vasen täys. Oikee loiva, oikee eri, 120. Vasen eri, oikee nopee. Oikee täys, viis, vasen nopee. Oikee loiva. Oikee nopee, kirraa. Vasen loiva, pitkä, heti yli nypyn, viis. Oikee loiva, vasen eri virraa. Maali. Kolme, kaksi, yksi, aja. Vasen nopee, virraa, heti vasen koho, heti oikee serko. Vasen nopee, levenee. Varo, oikee, nopee, heti vasen terko. Oikee eri. Oikee terko. Vasen loiva, pitkä. Oikee täys, vasen loiva, pitkä. Oikee nopee, silta, oikee nopee. Vasen terko, oikee nopee. Oikee terko. Vasen nopee, ei mitään, oikee täys. Oikee loiva, hirraa, vasen loiva. Varo, vasen loiva, heti oikee nopee, vasen täys. Vasen terko, oikee nopee. Maali.
all of me. Dogs, dudes, are you? We get nothing. But then four, 80,000. Heavy, we get four, bitch. Kyllä nykyys vasen koho, ei sisältä. Huomio oikea laita, vasen tosi hidas, ei sisältä. Oikein koho. Vasen koho. Oikein serko. Vasen koho. Vasen koho. Oikein tosi hidas, ei sisältä. Vasen tosi hidas. Oikein tosi hidas, ei sisältä. Vasen tosi hidas. Oikein koo! Vasen koo! Jatkuu vasen nopee! Oikein nopee! Vasen koo! Oikein tosi hidas! Ei sisältä! Vasen serko! Oikein nopee! Vasen nopee! Sisältä! Sata! Oikein eri! Miinus! 120! Varo! Oikein nopee! Vasen nopee, ei sisältä, heti, oikein serko, pitkä, menee, sata. Oikein loiva, vasen loiva, jatkuu huomio, jatkuu, vasen serko, ei sisältä. Oikein nopee. Huomio, suppuun, heti oikee, tosi hidas, vasen tosi hidas, jatkuu oikee, tosi hidas, jatkuu silta, vasen tosi hidas, heti vasen koo, pitkä, oikee, tosi hidas, pitkä, levenee, vasen koo, ei sisältä, heti vasen koo, irraa, sata, oikee, eri pitkä, huomio, suoraks, vasen tosi hidas, ei sisältä, oikee, koo, ei sisältä, vasen koo, ei sisältä. Oikee, koo, vasen koo, pitkä. Huomio. Oikee, tosi hidas, pitkä. Vasen nopee, pitkä. Suoraks. Vasen koo, ei sisältä, oikee, loiva, sata. Vasen tosi hidas, ei sisältä. Vasen täys, heti huomio. Oikein koho, pitkä, vasen laita, pomppu, vasen koho, sisältä. Oikein koho. Vasen koho, sisältä. 200. Oikee loiva, 120. Oikee loiva. Oikee eri, vasen nopee, 7. Oikee nopee! Oikee nopee, pitkä! Oikee koo, 8! Oikee eri, heti! Vasen serko, 160! Huomio, vasen koo, heti vasen koo, ei sisältä! 200! Huomio, oikee serko! Vasen loiva, 120. Vasen loiva, miinus. 7, oikee loiva, oikee nopee, pitkä, 120. Oikee nopee, vasen serko, 6. Vasen loiva, 160. Vasen loiva, kirraa, vasen eri. Huomio, oikee tosi hidas, mene. Silta, vasen tosi hidas, mene. Oikee tosi hidas. Vasen koo, kirraa, kirraa. Oikee koo, 120. Oikee tosi hidas. Vasen koo levenee, vasen eri. Yli nykyyn, oikee koo, 7. Vasen nopee, jatkuu, vasen loiva, huomio. Vasen koo, soppuun, oikee serko, vasen tosi hidas, 100.
Hyppasen tosi hidas. Sata. Oikein tosi hidas. Ei sisältä. Aset serpo. Oikein serpo. Loppuun. Jatkuu silta. Oikein tosi hidas. Aset nopee. 8. Oikein nopee. Suora. Vasen koho, oikein serpo, ei sisältä. Oikein loiva pitkä. Huomio, vasen tosi hidas, pitkä. Oikein koho. Oikein koho, yli nypyn, jatkuu oikein nopee. Oikein nopee! Varo! Vasen tosi hidas! Loppu! 120! Oikee eri! Heti vasen loiva! Oikee eri! Vasen täys kirraa! Heti! Vasen loiva! 100! Oikee eri! Ei sisältä! Loppuun! Silta! Huomio, huomio, oikee, tosi hidas. Jatkuu vasen tuo, suoraks, kuus. Varro. Oikee loiva sisältä. Heti vasen nopee, kirraa, kirraa, 7. Oikee nopee, pitkä, kirraa, 160. Vasen loiva. Oikee loiva, heti vasen nopee, pitkä, oikee nopee, sisältä, heti vasen nopee. Vasen täys, oikee loiva, 200. Vasen serpo, 180. Vasen loiva. Vasen nopee. Sisältä kuopio. Oikee tosi hidas. Vasen tosi hidas. Ei sisältä. 100. Oikee nopee. Kirraa. Oikee kerto. Vasen koo. Pitkä. 100. Oikee tosi hidas, ei sisältä, vasen koo, pitkä, heti. Oikee tosi hidas, jatkuu vasen nopee, 100. Vasen tosi hidas, oikee nopee. Huomio, jatkuu vasen koo, oikee koo, vasen laita, yli nypyn, 180. Oikee koo, vasen laita, yli nypyn, 180. Oikee laita, vasen täys, heti oikee koo, kirraa, kirraa, vasen koo. Oikee tosi hidas, 150. Vasen koo, oikee tosi hidas, 150. Suoraks! Varro! Vasen serpo! Vasen nopee! Oikein nopee! Vasen nopee! Vasen loiva! Oikein nopee! Oikein nopee! Pitkäks vasen loiva! Jatkuu oikee loiva! Jatkuu huomio! Jatkuu vasen tosi hidas! Oikee tosi hidas! Ei sisältä! Oikee koo sisältä! Vasen koho, heti vasen koho. Vasen koho, heti oikee koho, sisältä. Maali. Kolme, kaksi, yksi. Aja. Oikee eri, pitkä, 5.
vasen nopeen 4, vasen loiva. Oikee loiva 3, vasen nopee 3, vasen terso. Oikee nopee. Vasen täys, heti yli nypyn 7. Oikee nopee pitkä, vasen eri. Vasen täys, heti yli nypyn 4. Oikee eri, vasen eri 4. Oikee serpo. Vasen loiva. Oikee eri 6. Vasen serpo. Oikee serpo 3. Oikee loiva. Vasen nopee 100. Vasen serpo 4. Oikee eri 6. Oikee serpo 120. Vasen nopee pitkä. Oikee koo. Vasen serpo. Oikee eri 3. Vasen loiva 4. Oikee eri pitkä. Vasen eri. Vasen loiva 3. Oikee serpo. Oikee loiva 5. Vasen serpo 7. Vasen täys 4. Vasen eri 3. Oikee nopee 5. Oikee loiva 6. Keskeltä heti yli nypyn 3. Oikee loiva. Vasen nopee 4. Vasen loiva. Oikee eri. Vasen nopee 3. Vasen loiva. Oikee eri, vasen loiva 3, vasen loiva 3. Oikee nopee pitkä 8. Vasen eri, oikee nopee, vasen eri kirraa 3. Oikee nopee. Vasen eri 7. Vasen eri, oikee loiva 120. Vasen täys 8. Vasen täys 6, vasen loiva. Oikee nopee, kirraa 5. Vasen eri 5, vasen eri. Oikee eri, vasen loiva 3. Oikee nopee 4. Oikee eri 4. Oikee nopee. Vasen eri 5. Oikee loiva, vasen loiva 160. Vasen serpo 6. Vasen eri 4, oikee serpo 4. Vasen loiva, oikee eri 8. Oikee eri kirraa, vasen nopee pitkä. Oikee koo 5. Vasen nopee. Oikee täys, heti yli nypyn 4. Oikee loiva pitkä 8. Vasen nopee 140. Oikee nopee, vasen koho.
voi R8. Oikea loiva. Maali.